pikkuhiljaa sisään. Tervetuloa, joo. Keijo. Lipasti. Keijo, olkaa hyvä, istukaa. Olen erittäin iloinen teidän puolestanne, että olette päättäneet tällaisen ratkaisun etsiä. Tässä nyt sitten viimoiseltaan ollaan. No näinhän se on. Että avioliittoneuvojalle tulee useimmiten liian myöhään, mutta niin. Minä olen positiivinen ihminen, olen sitä mieltä, että asiat ja sopuratkaisu löytyy. Tuntuu ihan siltä kuulee, että tätä myöten on täynnä. Minä uskon, useimmat ihmiset ja avioparit ovat toisiaan ja itseään ja avioliitto on tätä myöten täynnä, mutta minä uskon, että positiivinen sopuratkaisu löytyy. Tuntuu kuulee neuvoja siltä, että ihan loppu häämyttää. No sehän tuntuu siltä, mutta niin katsotaan siis tämän palaverin jälkeen, että minä olen sitä mieltä, että puhutaan asioista. Niin, no sitähän jo Jorten sanot, että kun haastellaan, niin kun asiat on niin halki, mutta kun hän ei usko, että se on ihan mahdotonta kuule vain. Joo, mutta koitetaan tehdä näin, että nyt puhutaan, jos vaikka sillä lailla selviää niin, hyvin, että jos te vaikka aloitatte ensin. Sinä nyt kuitenkin omat kantiltaan tämän aloitan, ja sitten hän saa kertoa sit omat kantiltaan sitten hänen versio. Nyt on asia niin, että viime viikolla meillä käy tämmöinen tapaus, että hän sanoo minulle kuule pamautti päinaamaan, että hän ei oo saanut kuule koko liiton aikana, siippa sanoo tällä viisiin kuule ihmisen, että hän ei oo saa koko liiton aikana kuule suun taakka puheenvuoroa kuule mei perreessä. Kuule nyt siihen pidet turpais kiinni tai mie lähdössä sinua. Asia on tällä viisi, että minä olen niin valossa ihminen. Minä olen niin valossa, minä aina koitan ajatella, että hymyillään eteenpäin, ielepäin asiat. Niin kuin, että siellä tulloa se kuitenkin se kiitos. Kuule, et sinä usko ihmisen puhetta. Kuule, minä vielä sinua niin turpaa. No, aivan rauhassa. Että minun pitää tulla sitten tämmöinen siippa. Minä äiti on sanonut, että sinä tuommoisen mörökeli olet. Minä en usko, että hän ei haasta mitään. Hänellä on kaikki aina pahasta. Hän valittaa, hän ei näe mitään positiivista kuule missä. Ja sitten on kuule tämä alkoholikysymys. Että se on ihan polttava. Kun minä olen semmoinen ihminen, minä olen niin urheilullinen ja semmoinen just silviisiin niinku, semmoinen nykyaikainen ihminen. Niin, että minä harrastan, meillä on voikkaa semmoinen mahdottoma kiva piiri, semmoinen tyttöjen kanssa minä käydään lentopalloa pelaamassa. Ihan vaan niinku omaksi iloksi tällaisi. Ja hän ei kuule sitäkään minun sois. Että hän toivois aina, että minä vaan koton oisin kuule tuota. Ja hän murretaan. Siä nyt kuule, jos et siä pie suutais kiinni, minä läppäsisin minun niin lättyy kuule, että siä kiinni. Niin, me pelataan siellä, me ollaan yhdessä, me istutaan joskus iltaan. Mekin tykkää niinku vielä pitää. Et meillä on kauhean kiva semmonen takkahuone siinä. Me kutsuu usein ihmisiä sinne istumaan ja me istutaan. Ja olisi kiva tällä viisiin, et vähän niinku paukkuukin ottaa sen. Niin, se on luonnollista. Me otan aina niinku kohtuun. Me otan yhden tai kaksi, että minulla tulee semmonen lämmin ja iloinen mieli. Ja se niinku minun omaa syykeä sillä viisiin kasvattaa. Niin. Mut hän ottaa. Niin hän kuule, tärväsee kuule koko pullon siinä kerralla, että kun ne vieraille jää mitään ja vieraat katsoo sitten, että niin on isäntä räkäkään. Kyllä täytyy sanoa, että tämä ei kuule, pidä alkaa. Nyt siellä kyllä usko, tämä on no, semmoista soimaa. Me toimitaan sinut semmoiseen paikkaan, että kun ne pääsee ikänään pois. Niin kuin me ei suku kiinni. Kun me ollaan kaikki silviisiin elämässä niin kuin pärjätty ja eteenpäin ajateltu silviisiin tuota. Minun veljet, ne on kaikki menestynyt niin mukavasti kuule. Hänen sukulaiset on kaikki silviisiin, että ei ole löytynyt niin kuin no, paikkaa auria. Oot siellä nyt hiljaa kuule. Me toimitaan sinun hullu paperit kuule. Ja tuota, niin kuin meillä on semmoinen veli kuule, kun autoalalla. Hän on niin taitava kuule, hänellä on iso liike ja firmat kaikki kuule pystyssä ja hän menestyy niin mukavasti. Niin minä sanoin, että kun me ei pitäisi saada auto. Et mä näen nyt kysymään siltä veljet, kun hän on kerran ala-asiantuntija, että mitä myö nyt. Hän lähtee yksinään kuule mesomaan siinä liikkeisiin ja tuota, mut ei. Hän ei usko vaan mie. Sit hän osti kuule semmosen romun, sitä ei ole ehkä katsastettu, eikä se mänt läpikään. Se ei mänt läpi kuule, kun sitä yritettiin, että se on ihan mätä koko auto. Et mie sanon, että kun ei usko kuule ihmisen puhetta, se on niin ikävä kuule. Et mie sanon, että me ei sukukiiko on tällä viisi, että hän tulloo meille. Hän ei haasta mitään, hän katsoo mykkänä kuule televisio ääressä jotakin pelliä kuule, törmöttää siinä hiljaa, eikä puhu mitään. Niin sit tulloo isselle niin kamala istuskohtainen sydämeen. Minulla tulee ihan sellainen mukaistus, että jotain sitten sen sanoa, että jos siellä vähän pesisit, mutta hän ei usko. Teillä ei siis tämmöistä niinku. Meillä on niin kuule. No kyllä hän on niinku sillä viisiin innokaskin, että tuolla viisiin, että hän on niin halukas kokeilla. Kuule Anna, nyt. Tiedätkö?
Nyt mie tuu ja lyö. Tuommoinen ahkera ja tuommoinen lennokasempi kuin mie kaipasin semmoista henkistä, tiedätkö, yhteyttä semmoista. Henkistä, että, henkistä. Kun... Eihän se ole siitä kiinni, no, nyt kun mulla on niin paljon. Ei. Ja sit, minulla on kuule tuota tämmönen asia, kuule, meil tuu niin kipiä, kuule, tuota myöskin, kun mie kuulin autokoulussa. Mie on semmonen ihminen, että just on niin mukava, kuule, reissailla ja kulkee tuo pitkin. Hää ois vaan semmonen, että hää vaan koton siinä nurkissa pyörs. En mie, kun mie on tämmönen, joka avarakatsen ennen. En mie jaksa olla, kuule, koton siinä aina. Niit samoin puskii, kuule, käännöllä. Mie tulee niin täyteen, kuule, en mie jaksa. Ja kuule, mie kun menin autokouluun. Mylkäi Silviisi, että tämä opettaja, hän on oikein viksu mies, kuule, semmonen niin kiva kaveri ja semmonen rento, ja hänellä on se oma huumori, semmonen, että hän sanoo, että tuota, milloin mennään liian kovaa, milloin hiljaa, niin se on aina hänen niin huumori, pilkä silmästä, hän ei ole semmonen mörökölli ensikään. Hän vissiin on sit vähän niin kuin minun päin. Ja tuota, mekin sit vaan niin ajattelin, että kivahan se on tutustua, kuulee uusia ihmisiä ja tällä viisiä valosasta. Ei minun mitään taka-ajatuksia. Hän tuli niin kuule mustasukkaiset kerrankin, kun tuli hakemaan minua tuota siitä ulkoa, kun se aina tullut kottoon niin hakemaan. Kun me ostaa vähän sen viisin kauempana, että minulla olisi ollut niin hankala sit bussilmännä tai tällä viisi. Niin kuule, tää tulki siihen, kuule, ettei siihen auto ettei ja tuota, huus sille, kuule, sille opettajalle, että sii oot paska. Ja sit kun me oltiin hautajaisissa, tää on just niinku kaiken huippu. Me oltiin me hautajaisissa, sille ei tuota, no eno sinne, maamultiin pantiin ja tuota, se on niin kaunis hetki ja kaikki tavoin jotenkin semmonen niinku läheinen ja minun tärkeä. Niin tää mei Jorte, hän ei tuut haualle, hän ei suostunut ottamaan seppelettä kätteen. Hän vaan kuule istui siellä ja joi kahvia siellä kuule siellä tarjoilupuolella, kun siellä on semmonen kabinetti. Niin hän istui siellä, onko vähän selkä vai? Mä oon käyttänyt sen kiropraktikolla, kuule, hän on niin hyvä. Mutta hän on kyllä siellä poikkaalle, että miten tuota... Niin. On, siellä on. Sieltä saa juo kuule kahvia, sillä on se vähän niin huonossa kunnossa, että sieltä saa yhtään ottaa enää kahvia kuule. No niin, sit kun me mäntiin sieltä hautajaisesta kotiin, niin mie sit niinku tällä viisi niinku rauhallisesti koitin kuule sanoa, että tuota, miksi me nyt voitais niinku haastaa, että kuin siellä tällä viisi, että nyt kassoo kuule tuota noin Taavi pilve päält, hän kassoo ja huomaa, että tuota, et sieltä olt. No tää on minun eno, kun mä ensin sit jo kutsuttiin sit tuota, hän kutsuttiin sit jo tuon korkeuksiin. Hän pilve päält kassoo siihen mei Jorteen, että hän ei kunnioita vaimoja sen verran, että hän on seppelee ja ottaa minun kanssa yhteen. Niinku kättä. Hän ei mänt kantamaa. Hän ei suostunut kuule tuota sen verran, että hän olisi laulanut kirkossa. Niin kuin virsiin lauletaan siinä viisiin yhteisiin. Mie en muuten sitäkään kyllä oikein ymmärrä, että mikä tää uusi virsikin. Minusta se on jotenkin niin mahdoton, kun kaikki ne on niinku tuttuja virsiä. Ja tällä viisiin niitä on lapsuudesta asti laulut. Kirjoitinkin jo sit yleisöosasto kuule tuota. Et nyt kerta kaikkiaan, että mie on vastaan. Sä nyt saada poikki tuota pikkuseksi. Kuule, miepä on siltä jotakin sellaista, kuule, poikki nyt kuulee, että siihen säikätät loppuun. Siis et siihen pies suuntais. Kun mie vähän kerrankin saan purkautua kuule. Ja siihen piet kyllä silloin suus kiinni. Kun mie on vielä sit semmonen kuule pelihyvä. Mie on petka siitä kuule tämmönen. Kun mie jotakin maustelen, mie tutkin kirjoja tuota ulkolaisiin ja laittelen ruokiin, niin Silviisi, niin tuntuu, että mitään ei niinku kelpaa. Että tähän on tultu. Musta niinku tuntuu nyt, että mie on päässyt niinku sen sipulikuulle, sen päällimmäisen kerroksen nyt niinku kuorittuu. Ja jotenkin on niinku kevyempi olo tää syömässä. Musta tuntuu, että mie kiitän oikein kukaan kovasti nyt neuvoja, että just apu on kyllä niin hyvä nyt tässä no, tilanteessa. Paljonkohan myös, että ollaan tästä niinku velkaa? Jaa, no aikaahan tässä on kyllä aika runsaasti vierähtänyt, että kyllä minun täytyy velottaa tommonen sanoisin. Minä en maksa tästä penniäkään. No tei se turpani tulella pysyä kiinni! Kerran vielä avaatte sen turpani, niin teistä ei tuonne räkälä lanttoon lattia. Olisit kummaa, että ihminen koko ajan keskeyttämässä. Maksa nyt, mies maksa. Kaikki vaan, siinä on vähän ekstra. No niin. Näkemiin. Ja oikein. Joo. Ja tullaan nyt ihmeessä vaikka huomenna uudestaan. Myö palataan. Joka iltasella, mulla on aika paremmin. Niin, myö tullaan. Näkemiin. No, se tää on ihan pihalla nyt. Minulta usein kysytään, että onko mulla itselläni hauskaa näitä ohjelmia tehdessä tai jotain turhapuroa kuvatessa. Ja täytyy sanoa, että varsin usein on ja jopa suorastaan liiankin hauskaa, kuten seuraavasta näette.
kun mi on niin valossa ihminen. Mi on niin elämämyönteinen kuulosi, että usko mi aina koitan kassoa ieleepä ja niinku arvolle, että hymyillä. Eikö tää Aari? Onks tää Harri? Ja koska ihmiset ryntäävät niin nykyään suoraan päätä avioeroon, niin sitten kaduttaa jälkeenpäin. Nolohan se on sitten. Niin. Niin, että. Päästään. Kauan, eikö me päästään? Päästään, joo. Lipastin. Ja joo, istuva. Olkaa hyvä. Mä olen oikein iloinen siitä, että te olette päättäneet valita tämän. Nyt loppuu. Mä en käytä sitä lipastia. Annahan nyt Annikin. Nyt se pidät kuule turpaiskin tai mie läppäsi sinne. Miten? Nyt se oli vesku. Avioliittoneuvoja on ammattilainen ja minä uskon, että kun tässä puhutaan asioita... Kuule ihan siltä neuvoja kuulee, että minulla oli ihan loppu häämättä. Ja. Sisään. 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 Siinä kuule minulle palasuihin sen. Ja Jonen. Kuparinen. No niin, hauskaa, että tulette. No. Nimittäin käy sillä viisiin, että viime viikolla Jorte sanoi minulle tällä viisiin, pamautti kuule päin naamaa. Mun äsken jo, niin kuin, että mua alkoi itkettää, koska mua naurattiin. No se ei ole tietenkään hauskaa, että teillä on ongelmia, jotka on ajaneet teille tänne. Mutta... Mitä me tehdään tämän kanssa? Monesko kerran tää on? Noniin, ootan. Uudestaan. Kuule, et sinä usko ihmisen puhetta. Kuule, minä vien sinua niin turpaan. Nyt me päästiin, että eikö tätä voi nyt tähän asti? Kuule, tämä tulki siihen, kuule, ettei siihen auto eteen ja huusi sille, kuule, sille opettajalle, että sinä olet paska.